Ja hei, tervetuloa kiljuhetkeen. Tänään meillä on täällä Jaakko ja Petri. Minä olen isäntäni Joonas. Ja... Mitä sä sanot? Hei! Hei! Ja meillä on täällä tänään sitten kiljuosastosta tämmönen vähän erikoisempi. Tämä on sambialainen banaani. Sambialainen banaani! Me luulen, että se oli Tansaniasta! Ei sambialainen. Ja ongelmahan on siinä, että Afrikan poika on ollut sen verran kekseliäs nyt. Ei. Että hän on laittanut korkin niin tiukkaan ja tehnyt pullosta titaanisen, jota emme ole saaneet vielä sambialaista kiljupulloa auki. Ja kuten huomaat, niin koostumus on loistava. Hieman afrikkalaista hiivaa, savannin tuoksua. On. Mutta seuraavaksi Petri tässä on keksinyt, että Bosch iskuporakone on, jos jokin, on ratkaisu pulmiimme. Joten mites Petri, meinasitko korkkia vai pulloa porata? Ajattelin täräyttää tosta kylästä läpi suoraan. Joo, miten onko kierrosluut nyt sitten? Onko sulla iskun päällä? Iskun päälle. Iskun päälle. Tää menee aina täysillä. Selvä. Ja Jaakko pitää pulloa juo sorbusta ja Petri poraa ja meikä tsemppaa. Hoplaa! Saadaan. Joo! Otetaan Alkaa banaanilömppi Sambiasta juoksemaan. Laariin. Me ei mennä Nyt ehkä minä pitäisi harkita, että ennen kuin pysäytät sen vielä, niin katso, olisiko ensimmäinen ilme, joka tulee, kun maistaa. Tää on toinen... Koska nyt ne hiivat tulee siitä. Tarvitaan lisää reikiä. Ei, nyt ei tuu toista kyllä. Tulee. Sun pitää laittaa se sitten vasten. Näin, joo. Se on väärällä puolella. Jaakko on muun muassa Mensan jäsen. Meillä on omat mensat täällä. Meillä on Think Tank Tapanilla ajatushauta. Täällä... Ollaan tienattu monta tuhatta euroa jo tässä ihan vaan ajatellessa. Täällä ne innovaatiot. Ja katsos mikä Neron leimas sillä nyt huomatte, niin hiivat ovat edelleen pohjalla. Ainoastaan hedelmämehu. Ja nyt katsotaan sitten, miltä sambialainen kilju maistuu. Lömppiä. Minä en tuo koske. Tulee Rovaniemen Haistaa. Muistakaa lapset kotona sitten, että kun itse juotte kiljua, niin älkää ikinä haistako ennen kuin maistatte. Mutta nämä pojat tässä on ammattilaisia ja tämä on kontrolloidussa olosuhteessa suoritettu testi. Muista aina siis ensin näköaisti, sitten kuuloaisti ja sen jälkeen hajuaisti, sitten makuaisti. Mikä oli ja kokemus? sen jälkeen se tuntuu jossain, niin kaikki on tosi hyvä. Minä en koske tuo. Ai, En saatana. Ota. En koske siitä. sä oot niin monikulttuurisesti vastaan. Ota. Hei! En halua. Saanko mä vasta? Tuomo ja... No. Yleisöstä löytyy Anu. Lähdetään. Sillä suutari haluaa nyt pikkusen maistaa lestiä. Sambian lömppi. Tää on jotain palasia. Meinasko suutari pysyä lestissä? Hanna, täällä on Sambian lömppiä. Mitkä ensi fiilikset? Maistuu just sille mitä se on. Kiljuu. Mennään jälkeen. Spontaani seinän poraus. Yksi reikä piti tehdä. Otetaan sitä vähän kiljuu. Minä en valitettavasti halua ripulia. Oho. Minä en valitettavasti halua ripulia. Valitettavasti. Mä oon tosi pahoillani, mutta...